Morjesta vaan kaikille, ja tänään reagoidaan näihin leffoihin ja sitten täällä on yllätysvieraat, että esitelkää ittenne. Alo, Lauri. Rep, soitelle. Ja kuka se? Joel. Joo, kuuluu ekalla kerralla. Aivan aito. Ja nyt se sitten videon pari. Vähän päällä. Esitelyvaroitusta voi Ihan decent intro. Niin toi on kyllähän totta. Esitelyvaroitusta vaatis. Vähän tosta hiljemmalla. No niin. Juu, pitää editoida. Ja hyviä klippejä edittejä. Ite en ainakaan osaa tommos. Ei lähde kyllä. Tuu edittejä. Ei lähde kyllä meikällä tuolla mobiisenilla niin. Joo, hyvä klippi. Ei Clipchampill käy oikein saamaan sillä testannut. Ei. Tässä on aika putki TV-filtteri. Niin. Ja jees kyllä, aika jees. Aika lyhyt ja ytimekäs kyllä. Oli kyllä. Totta puhut. Joo. Ei nyt ota kattoo. Ja arvosanat sit chattiin. Solid 2.93 kautta 5. Mä sanon 3/5. 3.7. Juu, 3.5 mä sanoisin. Hyvä video. Mites Joel? 2/5 tyyliin. Mä annan kolmosen. Mennään nextiin. Joo. Pete. Hyvä bio. Roben pikkuveli. Lähetä. Mennään. Juu. Moro Jarko. Mitäs äijä? Tuppa supportti. No joo, oota mä otan sun tähän telefonista. Ja hyvä intro. Joo. Vähän konailua. Hyvä rooli. Joo, se fitti. Niin. Ja hyvä klippi tohon väliin. Toinenkin hyvä klippi. Kanada. Kiva tällä Rocket League musiikki. Kyllä. Hyvä laatu on kyllä. Oli ihan hyviä klippejä. Ei ollu. Jos Komi. On hyvä, että on tommosia väliklippejä. Komi voi sanoa. Niin, vittu konaa välissä. Jaksaa kattoo loppuun. On Roguekin videossa. Eiks tossa Pete uusia? Ja hyvin. Niin oliko tää Aaron editoima? Tois olla. Tai joo, näin toi. Hunting rifle. Ja hyviä klippejä kyllä joo. Joo. Ja laatu on hyvä. Niin pitää ollakin, kun vittu yli 200 fps. Niin. Ei tossa saunadevi. Hyvä huuto tohon väliin. Toi juoksu ois voinut ottaa vittuun. Ja Unitu supportis. No joo, okei, toi oli kyllä louhka. Omaa poviahan ei tässä taida löytyä. Juu ei. Ei kyllä. Elikkä Vois modata Nyt oikeesti. tulee kyllä miinusta. Ja tossa onpa kyllä vähän yli, ainakin mun mielestä. Siitä oli pistol. Ei ampumista lappu. Siellä on vaan edittipäivä. Ja hyviä edittäjiäkin on tossa. Viho sokee. Nyt oli vähän tasolaatuisia Tommosia vähän klippejä. clip-dumppeja. Joo, vähän tämmösiä. Vihutat nyt sokee. On kyllä vähän. Ampas kukaan päin. Ei vitos. Oliko ne samat vihut vittu? Tais olla. Ei ampunut taaskaan päin. Ei tää ollut se uusi. Joo. No Aaron editoima. Ihan hyvä. Ihan hyvää työtä. Aika uutta tuotantoa silti. Semituore. Isoveli editoima. Nostaa arvosanoja kyllä. Kyllä tää on niinku 4/5. Toi ihan niin hymyhuuli. 4/5. Solid 3. 3.9. Joo, mä annan kolmosen. Mitäs Joel? Ihan vitun paska 0/5. Joo. Headset. Ihan paskaa. Ihan Joo, joo. liikaa. Ei oo No vähän. täällä puhutaan suoraan. Tässä sitä luoti RP-draamaa halki. Niin, onko tässä niitä sanaa Voidaanko jatkaa tää ton Draamaa huut. Mun organisaation laseleffa laitetaan soimaan. Kyllä sanotaan Opti kerran puolesta. Vähän outo intro. Joka vittu Opti kerran. Paska eka klippi.
On nyt vähän jämää. Vähän on jämiä kyllä. Ei on taas ihan hyviä klippejä. On joku on pelikenttä, niin Niin, pelikentällä. Vaholli, ei voi odottaa niin iso. Hyvin tommos se... Ei ollut klippidumppi, oli tossa pikku edittiä tossa. Tää oli ennen sitä, kun Auro tryhardasi editointia. vähän kyllä on puuhi. Ei voi lätkeä mulle leffata loppuun. Clipdum. Kompsit hallussa nyt. Se vitu DC:ssä. Saako koodaa klippi? Veikkaisin. Paha veikkaus. No tuolla. Ainakin on ihan vitu tiukkaa toi. Kato nyt vittu mitä se ampuu. Vittu eihän tää sullu. Vois paljon mulla on auto. Jaro. On hyvä. Vahuuto. Joo, vahuuto. Pitää aina olla. Raudattama huuto. Vähän konaa tosta nyt. Ota siitä. Tässä jotain aika pitkä leffa sillä, että tässä jotain noita välissä. Oli cleanin. Näyttää heiltä. Tiukattu maahan. Joo, nyt sitten hei, ottaa taaksepäin. Elikkä Aha. tää on uudelleen toi. On nyt peli vaan. Kuunnellaan tää huuto tossa. VR. Joo. Mikä huuto? Toi hyvin vittu huuto on vähän tommonen. Vähän nyt sitä räkätavarametissä. Räkääty. Vähän niinku meikä brändi. Mut kyllä iso veikka saa nyt käyttää. No mistä minä tiedän mitään. Mä oon vaan hiljaa. Mä oon vähän niinku verivalo. Ei Olden. Nokkiveden vielä vitu servuumista. Joo. Vittu paskattu mä näri siihen. Onks tää Joel enää hengissä? Ei kuulu hetkeä. Joel. En mä kuoli. Aladin, niin mä jätin matkapöykille, että mulla töihin sille. On tässä vähän konaa näköjään. Piet konaa pitää aina olla. Oi, Matrix. Movementtia. Joo. Tää on Oil tehty. Ei muuten jäänyt tästä. Yksi on UBZ ja toinen. Mikä ilman. Mulla on lentori vaan. Jäi! Yksi on. Sen näköistä duunia. Oli se sama hallussa. Joo, ampuu tää ämmii vittu. Jaha! Vittua. Tällaista ei tarvii. Tänne olisi voinut kyllä. Kyllä. Mulla on jättää vaikka mediapuoli puolelle. Kyllä. No niin, jäi joo. Vähän toi Flawless kyllä pilaa noita. Joo, sun kanta. Tää toi Hirsti Flawless, mutta toi Hurdy Flawless. Nyt ei kyllä saa tehdä yhtään mitään. Ei kyllä saa. Itse kyllä boikotointia Flablessia. Ihan täysin. Kyllä. Samaa mieltä. Aloituksella on. Tulee sähkölinjoilla Vähän paska biisi kyllä. Hyvähän. Kuka toi on? OG meininkiä. vastapäätä omaa vaihtaa. Ja Kona Reacher oli. Oli hyvä klippi. Vesko puskee. Tuli ihan oikeat mieleen tästä leffasta. Kyllä. Ei oikein mitään edittää. Tällainen dumppi vaan tosiaan. Niinku titlessä lukee. Ja silti vaikka ei ollut mitään edittejä oikein, niin oli kyllä Ihan parempi kuin nautinnollinen. noin Joo. muut pelikenttäleffat melkein kaikki. Ja sit vielä Melkein kaikki pelikenttäleffat on ihan paskoja. Ei. On se Joel. peli hyvä. oliko koulussa tällä viikolla? En. Tää Jaha, helvettiä. Miksi et ollu? Mä jaksa. Se lintsaa tarpeen takia. Niin. Niin. Oi, oi. Ei kun Sitten mä rekordaas, mutta Mutta hyvä leffa ja silleen. Hyvä leffa ja niin. ennen arvosanoja pidetään katset jännityksessä. Discord-linkki tulee näytölle. Liittykää. Laittakaa ehdotuksia.
Ja sitten rumpujen pärinää tähän näin. Ja mainos. Ja mainos tähän. Varoitaan. 2,5. Mä sanon 4,5/5. 3,5. 3,7 taas. Tos Se oli ihan kona tuo. Joel. No siis ihan hyvä, mut siinä, no joo, dumppihan se on, mut siis ei hirveästi efektejä. Joo, hyvä pointti. Mitäs, millaisia efektejä sä ois halunnut tohon? En mä tiedä, jotain vaan tunkee siihen, että sen jotain järkeä. Sitten noi klipit on vielä tollasia, että niitä on farmattu kuukausi, kaikki laitettu leffaan, mitä vaan saatu. Hyvä pointti. Hiitti. Äijä kyllä droppaa. Rummeille ei kyllä tule Kyllä. RP-draamaa. Sen daa shotteja vittu joka suuntaan. Niin, se kyllä ne vähän niinku tekee. Eihän se oo kukaro fakta. Joel, onks jotain nimiä, ketä haluat haastaa? Vaikka silleen tässä. Haluatko name droppaa? Niin. Vaikka livessä sitten. Ehkä toi Pete, se on vähän ehkä semmonen vammanen jätkä. Okei. Vähän semmonen. Se on vähän Miten se semmonen. Joelin RP-draama alkaa? Onko sitten livessä Eli Pete vastaan Joel? Siis ihan niinku aika pellejä. Seuraavaa sketchiä. Livessä voitais kyllä ottaa. Kuula keitsiin pääeventiksi. Pete vastaan Joel. Kyllä. Joo. Sitähän... Joo, Joo. videoa purkkaa sitten. Ja Eli tähän loppuun heittää. nähdään ensi viikolla. Tykkää, ja tilaa ja sitten kattokaa, laittakaa likeä ja kommenttia ja sitten, että nähdään ensi videossa. Ja sitten Mä oon rekki pois päältä. Samu, pysy kuulolla.